Kuka oli ärsyttävin aupaaja? Mä toivoin siellä, miksi muille ei mene huonosti niiden perheen? Sponsoreit, kiitos! Tein sama. Jos haluaa puhua, niin puhukaan. Tässä. Oliko se? No niin, moikka ja tervetuloa takas mun kanavalle. Mä oon täällä tänään Emelin kanssa. Moi! Ihan sika kiva, että sä tulit. Me vastataan nyt kysymyksiin niin kuin meidän au pair-kausista. Joo. Yeah. Ja mä oon saanut kysymyksiä mun Insta, sä oot saanut jotain. Ja sit mä laitoin jodeliin, että kysykää, koska täällä tulee ne anonyyminä, niin on varmaan vähän pahempia. Mut joo, eiköhän aloiteta ihan ensimmäisestä kysymyksestä. Emma, mitä mä oon mieltä tästä uudesta kaudesta? No, mitäs mieltä oot? No siis, mä olisin ehkä TVn puolesta halunnut vähän enemmän draamaa, mut mä tykkäsin kaikista ihmisistä ja musta tuntuu, että mä olisin tullut hyvin toimeen kaikkien kanssa. Tai no, en mä tiedä, onks mä kaikkien kanssa, mut ainakin Emelin kanssa mä oon ihan varma, että me oltais tullut hyvin toimeen. Yeah. Ehkä oltais tapeltu, koska meillä on kummankin tosi korkea temperamentti ja sellainen, joo, niin kuin, että tulisi ihmisiä. Mutta musta tuntuu, että me oltais tultu niin kuin parhaiten niistä ihmisistä toimeen. Tää on niin kuin mun mielipide. Joo, mäkin mietin tätä itse asiassa tänään, että oltais saleja tultu just. Niin. Me oltais ehkä oltu sitten taas liian samanlaisia niin kuin sarjaa, niin. Jos haluaa sellainen uniikki ihmisiä, niin me oltais oltu sellainen hiipestiksi. jos lähtisitte uudestaan au pairiksi, niin mitä asioita tekisitte toisin? Mulla varmaan just se puhelimen käyttö, että sitä ei käyttäisi sit niin hirveästi ja en mä tiedä. Niin. Niin, siis mä en tiedä, pystyttäisikö me itse vaikuttaa tähän, mutta mä en olisi halunnut vaihtaa 3 kertaa perhettä. Joo, sama. Että olisi pysynyt sit siinä perheessä. Niin, että mehän oltiin nyt aika twinsies, että mä vaihdon 3 kertaa, en mä vaihda 3 kertaa. Mut siis tavallaan mä oon ihan tyytyväinen, koska se mun vikaperhe oli ihan superkiva, se sunkin vaikutti. Niin, mullakin oli ihan superkiva se vikaperhe. Sit vaikka niinku kestikin vähän aikaa löytää se, niin sit kuitenkin löytyi se niin. Oikea perhe. Mä oisin vaan toivonut, että niinku, et se olisi ollut se, minkä mä oisin päässyt ensimmäiseksi. Mut sit se mun hullu tanssiäiti, sekin oli ihan tosi kiinnostava, että mä oisin halunnut seuraa sen niinku elämää siellä, mut en mä tiedä, olisiks mä pystyn jäämään sinne. ja minne maahan me haluttais lähteä, jos me lähettäis au pairiksi? En mä tiedä, johonkin jenkkeihin olisi ihana mennä. Ja sitten toisaalta Meksikoon, se olisi sellainen niin erikoinen kohde tai sellainen erilainen, niin se olisi aika kova. Mut sä olet käynyt niinku Espanjassa, mun mielestä se on ihan sika siistiä. Joo, Espanjassa oli kyllä siistiä olla. Mutta puhuit sä englantia vaan? Mulla oli suomalainen perhe Espanjassa. Plot twist. Mut siis, jos mä saisin päättää ihan niinku tarkan paikan, niin me just puhuttiin tästä, mut siis New Yorkiin. Se olisi kyllä ihana. Se olisi kyllä siistiä. Ja varsinkin tiedät, että jos asuisit jossain siellä lähellä keskustaa, niin voisi vaan mennä johonkin Times Squareen niin illalla. Jep. Silleen, oli ihanaa. Minkälaista oli olla au pair? Rankkaa. Rankkaa, mut siinä on tosi paljon hyviäkin puolia. Ja silleen, en mä tiedä, mä kyllä tykkään olla au pairina. Että tietty niitä huonoja päiviä on aika paljon välillä. Ja sit just se, että joutuu sopeutumaan toisen niin perheen rytmiin ja sit yhtäkkiä asuu jotenkin lasten kanssa, niin niin, ja sit ne on aika kova äänisiä välillä. Siis oothan sä kuullut niinku tavallaan siihen perheeseen sen ajan aikana, mut silti sulla tulee vähän sellainen, saankohan mä tehdä tätä, voinkohan mä mennä keittiöön, ja sit oot sillain, joo, välillä vähän ulkopuolinen olo. Todella. Ootteko ollut host-perheiden kanssa yhteydessä? Tää on random juttu, se mun toisen perheen äiti, se niin se otti yhteydet mua LinkedInin kautta. Se oli sillä lailla, että hyväksy tämä, että oot ollut töissä täällä tai jotain tollaista. Mä vaan, mikä juttu? Että sen mä oon sen kanssa, sit sen kolmannen perheen kanssa me ollaan viestitelty ja tollain, mutta ei me olla puhuttu niinku puhelimessa kertaakaan. No siis mä oon vikan perheen kanssa viestitellyt vaan 2 kertaa. Et ei nyt ihan hirveästi olla oltu yhteyksissä, mutta just 2 päivästä itse asiassa laitettiin viestiä. Mut se on tosi niinku, tai sillä lailla, outo, ensin asuu siellä 3 kuukautta ja sit niinku sä oot vaan pois. Jep. Tai noin meidän puolesta 3 kuukautta, mut siis vähän edes se kuukausi, niin se on sillä lailla ei. Jep. Mikä on meidän lempparikausi? Mä sanoin tämän kyllä viime videolla. enkä vaihda sitä, sori. Mut siis Australia on mun mielestä. Mun mielestä Hawaii, jos ei saa sanoa omaa. Niin Hawaii oli kyllä mun mielestä tosi kiva. Joo. Hihii. Sitten Amma laittoi, että vähänkö kiva, kun mä sanoin, että mä kuvaan ennen videoa. Kuka on meidän mielestä paras au pairi? Niin mä en nyt tiedä, että pitäisikö meidän sanoa niin jokaiselta kaudelta? Joo.
Lontoosta mä en kyllä muista. Kuka siinä oli mukaan? En mä muista Lontoosta. Enkä mä muista Losista. Losista. Oh my god. Okei, katsotaan kuka oli mukaan Au Pairet Los Angeles. Judith, Mira, Janita. Onko toi Hilla? Oliko se nimi Hilla? Jos se on... Eikö Henna? No oikein, en mä tiedä. Mun mielestä Mira oli tosi kiinnostava hahmo. Mä en oikeasti muista tuolta kaudelta hirveästi. En mäkään. No vanhat kaudet ei oo silleen mun mielestä hirveän hyviä, koska... Ei. No, ei ne vaan oo. Mikä tuli Losin jälkeen? Oliko se Australia? Ei, se oli Kanada. Ei, mä tiedä. Kanada, kai. Kanadasta varmaan... Moona. Mä tykkäsin siitä. Mulla on sika huono nimi muisti. Näytä. No, Mut tän tilanteessa tuli se... Sanna. Sanna oli ihana. Sanna oli best. Siis mun mielestä Moona oli ihan superkiva. Siis random fakta. Mä näin Moonan baarissa Tampereella ja mä olin ympäri kämpissä ja mä menin sanoa Moonalle jotain hähä moi! Jotain. Ja sitten se katsoi vaan sillain hähä kiva ja lähdin. Eikä. Mä vaan okei, no ei sitten. Niin mikä tuli? Sitten tuli Australia. Australia Susa. Se oli tosi hauska mun mielestä. Se oli tosi kiinnostava. Se oli siellä niinku, mun mielestä onnistui siellä perheen loppujen lopuksi niinku ihan hyvin. Mä en muista kuka muu se oli. Se oli Henrietta, Isabella. En mä tiedä, mä tykkäsin myös Isabellasta. Se oli jotenkin niin sulonen, ihana. Se oli ehkä mulle vähän sillai too much, et se oli no se, liian... Se kikattelu oli vähän niinku... Niin, niin sillai hihi mä vaan... No okei, kyllä mäkin vaan koko ajan hihi. Kyllä mun on varmaan pakko sanoa Susa, vaikka se on... Mä en tiedä, tulisinko mä itse toimeen Susan kanssa. Mä en varmaan tulisi Susan kanssa hirveän hyvin toimeen, mutta se oli mun mielestä tosi kiva niinku seurata sen. Joo, todellakin. Elämää siellä. Tuliks Australian jälkeen Miami? Joo. Siis mun on vaikea sanoa Miamista, koska mun mielestä Madeleine on tosi mukava oloinen. Mm. Mut mun mielestä kans Joona, tai mun mielestä, oliks Joona vai Joonas? Joona. Niin sekin oli ihan sika kiva. Ja sit Neijakin oli ihan sika kiva. Siis kaikki ne oli silleen kivoja. No mitä mä nyt sanoisin? En tulis toimijanenkaan. Mut siis mun mielestä ehkä Joona. Mä tykkäsin ehkä Joonasta eniten, se oli jotenkin ihan sika hauska. Mun mielestä ne kaikki on sillä omalla tavalla. Joo. Mut jos mun olisi pakko päättää yksi, niin mä varmaan kyllä sanoisin Joona. Joo. Sitten tuli Hawaii. Hawaii-kauden lemppari. Emma! No joo, siis... Emma ja Talvikki. Joo, siis Talvikki on ihana. Siis mä hengailen Talvikin aika usein, niin... Siis Talvikki vaikutti ihan oikein. Teemme tutustua. Niinkä? Joo, siis se on tosi... Sit saa ehkä vähän tylsän kuvan siinä sarjassa, mut se ei oo tylsä siitä. Talvisikin saa kyllä hullunkin puolen esiin. Ja sit uudesta sellainen, niin mun niin aineistopinja, vaikka sä nyt olis täällä, niin mä sanoisin Emel, koska mun mielestä Emel muistuttaa mun kaveriporukkaa tai niin kenenkaan mä hengaisin. No, mä sanon Sini. Sini on mun lemppari. Niin. Sini on mun bestis. Siis mä oon lukenut netissä tosi paljon, että ihmiset on ollut sillä tavalla, miten te lähennyitte yhtäkkiä tuolla, koska se ei niin kuin, siinä eka tullut selville muuta kuin, että te matkustitte yhdessä. Joo. Niin miten teistä tuli yhtäkkiä sellainen super close? Siis meistä tuli oikeesti, me bondattiin heti, kun me niin kuin, matkustettiin yhdessä, niin meistä tuli jo silloin niin kuin, silleen, kun me oltaisiin tunnettu tosi paljon kauemmin. Ja... Mutta Sinille oli tosi helppo puhua ja siis ihan mä tiedän, me vaan bondattiin ihan sika hyvin. Oliko se... Eikö se ollut sit outoa lentää niinku 30 tuntia random niinku ihmisen kanssa? Oli se, tai silleen kyllä se oli jännää, mut kun me pystyttiin puhumaan heti aluksi jo Sinin kanssa kaikesta, tai silleen, että oli tosi rentoa, niin sit tuntui vaan, että matkusti kaverin kanssa, niin se oli kyllä ihan superkivaa. Oispa itekin päässyt matkustajan mukaan. Se oli kyllä hyvä, kun pääsi tutustua silleen aluksi ennen kuin tapasit muut, niin oli silleen turva. Ja ennen kuin kamerat alkaa rullaa. Niin, niinpä. Oliko matkalle lähtö vaikeeta? Mä olin ihan sillä lailla, että mä lähden todellakin, niin kun, että mulla ei ollut mitään muuta tekemistä. No mulla oli siis tän on poikasta Suomessa, niin se tietty jännitti, että miten pärjää sen, niin sen 3 kuukautta erossa, mut ei se ollut vaikea, se oli vaan ihan sika kiva. Oliko meillä jotain odotuksia niin kun lähtee au pairiksi? Siis mä en oikeesti osannut odottaa mitään ennen kuin au pairin olemisesta / kuvaamisesta. Jotenkin mä oletin, että se kuvaaminen niin kun on sillain YouTube style. Niin. Tai sillä niinku että ne vaan niinku on siinä, mut sit tavallaan kun ne on siinä, niin sit sulle tulee vähän sellainen, tai mulla tulee ainakin sellainen vähän jännä olo, että aha, niinku että kamera ja mikkimies ja kaikki.
Mut odotuksia. No mä olin odottanut, että mä kasvan sen ihmisenä, jos mennään niin vähän syvemmälle. Joo, mullakin oli sama ja sit että ois löytänyt toisen perheen, mut se nyt meni miten meni. No mä löysin niinku tavallaan, tai mä toivon todellakin, että mä pystyn lähteä sinne takas mun perheen luo. Ehkä säkin voi tulla mukaan. Mm-hmm. Siis kello on mikä plot twist, mä lähettäisin jonnekin Havaijille vaan Emel ja Emma Havaijilla spin-off-sarja. Jep. Sponsoreita, kiitos! Kuka oli ärsyttävin au pair? Siis meidän omilta kausilta. Omilta. Vai niinku ylipäätään? Ylipäätänsä. Apua. Vanessa. Vaikuttaa ärsyttävimmällä. Mä en halua olla ilkeä, vaan niinku. Siis ylivoimaisesti ärsyttävin. Mä yritän miettiä. No varmaan Vanessa, mut sit taas Vanessa kans osas tehdä TV-tä tai sillä lailla. Niin. Niinku, et se sarja olisi ollut ehkä vähän tylsä ilman siis se kausi. Olis ollut joo, mä en niinku varmaan jos mä ja Vanessa oltais samassa huoneessa, niin siitä ei varmaan tulisi mitään nättiä. Okei, Vanessa, tuutko käymään? Mä soitan teiltä kummatkin paikalla sillä. Trauma. No ei, mut siis mä oon tavannut siis Vanessan. Ja Vanessa oli silloin ihan supermukava ja me osattiin jutella, mut sit se on niinku Vanessan luonne. Ja niin, ja siitäkin aika monta vuotta ja tohon siitä nyt niin, todellakin. Kasvanut. Tuntuu, että itekin on kasvanut tossa puolessa vuodessa ihan hurjan paljon, et kattoo silleen. Mut mun mielestä kaikkien pitäisi nähdä itsensä joskus tollai, koska niin. Siinä niinku tulee sellainen valasu sillä ja okei, näin ajattelit. Pelottaako, että ohjelmaan osallistuminen vaikuttaa tulevaisuudessa negatiivisesti? No musta tuntuu, että jos se vaikuttaa, tai niinku, jos mä mietin enemmän sillä työn puolesta, niin ne vois niinku miettiä, että tästä on niinku monta vuotta ja mä olin vähän epäkypsä. Ja siinä on ollut kamerat, siinä on ollut leikkaajat ja niinku toi ei ollut todellakaan 100-prosenttinen totuus. Jep, todellakin. Mäkin olin niinku 18 tai 19, niin olen siis vieläkin 19, mutta niinku tuntuu, että on ollut ihan lapsi silloin, että ehkä niinku ymmärtää, että siinä on se teiniän kriisi ja kaikki. Päällä, mut en mä vai mukaan, mutta en mä usko, että se niinku vaikuttaa negatiivisesti, että ei niinku tullut tehtyä mitään niinku ihan järkyttävää, mikä voisi niinku tuhota tulevaisuudessa. Niinku, no ei, mutta mun kaverit sanoi, että se on niinku TV-historian niinku hyvin paras kohta tai sillain niinku mä oon itse sillä, mä häpäsin sitä tosi paljon, mutta mä oon sillain niinku whatever, niinku walk with a pride. Jep, todellakin. Miksi ei tai joo, en mä tiedä. Muutenkin mä en vaihtaisi sen kokemus niinku mihinkään tai sillain kaikki ei pääse kokea tuota. Niin, mäkin mietin just sitä, että vaikka niinku koko Suomen kansa näkee mun paniikkikohtaus päällä, mut ihan hauskaa. Oli mieletön kokemus kuitenkin. Niin. Oliks kuvattu mitään, mikä oli leikattu pois? Joo, esim. Se, kun mä tein mun vikalle, no siis vikalla perheellä, niin siellä niinku just kuvattiin tosi paljon, mutta ei tullu niinku ulos. Ja sitten mä tein makaronilaatikkoa niille ihan vaivalla, ja se kuvattiin. Mut se ei tullu, mä oisin halunnut nähdä sen ite. Mut se on tosi harmi tai sillai mulki jäi tosi paljon siitä mun viikas perheessä, mut se on varmaan koska me oltiin jo aiheutettu niin paljon draamaa vaihtamalla kaksi perhettä. Yeah. Mut siis me käytiin suppailemaan ja sit me leivottiin piparikakku. Sitä mä ei se kyllä tullu. No joo, mut meillä oli ainakin 2-3 kertaa, missä me kuvattiin mun viikan perheen kanssa, mut se ei niinku tullu sit siihen sarjaan, joka on harmi, koska mä olin kumminkin siellä yli kuukauden. Joo, ja me lähennettiin. Mäkin olin 2 kuukautta. Niin. Niin olisi ollut kiva, sit, ei vaan mun puolesta eikä katsojan puolesta, vaan myös sen perheen puolesta, niin. Joka oli osallistunut siihen. Niinpä. Niin olisi ollut varmaan kiva, että ne näkee. No niin, siinä oli mun Instagram-kysymykset, mutta sitten me tullaan tänne Jodeliin. Apua! Mikä oikeuttaa puhumaan paskaa muista aupaireista? No en mä tiedä, mun ehkä siis pitää niinku ajatella, että me ollaan kaikki nuoria ja kaikki nuoret välillä sanoo asioita, mitä ehkä oon ajatellut loppuun asti ja silleen tarkoitan, niin. Ja todellakin, muutenkin tää on sillä lailla, että tää on TV-tä. Mm. Ja sun pitää niinku sanoa sun Annesta mielipide. Niin, ja kuka kattois sellaista tylsää, että me oltais kaikki vaan, kaikki on ihan aina kivaa. Niin, ja muutenkin yleensä, ainakin meidän kaudella, kaikki mitä me ollaan sanottu TV-ssä, me ollaan sovittu jälkeenpäin. Me ollaan ollut sillä lailla, että aah, se oli tyhmä moment ja mä olin niinku ihanen silloin. Joo, meillä on sama, ettei niinku ne riidot kestänyt tai ne paskan puhumiset, vaikka se ehkä niinku näyttäisikin, että olisi kestänyt tosi kauan, mutta ne oli ihan pikkujuttuja todellisuudessa. Niin. Ja oikeassa elämässä, niinku, vaikka sä puhut paskaa, niin kyllä sä sovit sen. Ja jep. Kaikki puhuu paskaa. Niinku, jos joku ärsyttää, niin se on niinku vaan fakta. Niin. Miten me tutustuttiin?
on seuraava kysymys. Tosi random, mä laitoin Emmelille vaan viestin, että tutsä kuvaa mukaan video, hehe. Joo. And that's about it. Ja muutenkin, niin kuin mä sanon varmaan joka 100 kertaa, että musta tuntuu, että Emmelille musta niinku tullaan hyvin toimeen tulevaisuudessa. Toivottavasti. Onko tuotanto valinnut nämä kaikki aktiviteetit, mikä jokainen vuorollaan ehdottaa? Ei voida kommentoida, mutta mä voin sanoa ainakin sen, että se skydive oli mun ja Talvikin oma idea. Että se oli niinku ihan alus lähtien sillä lailla, että me ehdotettiin. Ja sitten me oltiin sillä lailla, että sitä ei tarvitse kuvaa, niinku, että whatever, me halutaan mennä tekemään se. Joo. Oliko teillä mitään tuollaista, mitä sä... Musta tuntuu, että Jussi keksi aika paljon, koska Jussi oli sellainen, joka tiesi uudesta Seelannista, niin se heitteli niitä ideoita muutenkin, et ei nyt... Niin. Tosi kiva. Jos tuli... Okei, tää on hyvä kysymys. Jos tulisi All-Star-kausi, niin ketkä 4 tai 5 aupaaria edellisestä kausista valitsitte mukaan? Mä en tiedä, onko tää sillä lailla, että sä plus 4, niin. Vai jos sä saisit valita 4 ihmistä, joo, niin kuin ylipäätänsä. Siis jos mä, jos mä saisin valita 4 ihmistä, kenen kanssa mä lähtisin, sillai niinku, jos ei puhuta sillai TVn kiinnostavaisuudesta tai, no ehkä tää olisi kiinnostavaa, en mä tiedä, mä valitsin itseni, mä valitsin Emel ja sit Moonan ja sit neljänneksi Matleenan. Tai musta tuntuu, että me ollaan sellainen hyvä kaveriporukka, joka niin vaan hengailisi siellä. Jep, olis varmaan super hauskaa. Mut sit jos pitäisi olla draamalaama, Vanessa, Jane, sori nyt vaan. Mut Jane ei ollut tällä kaudella mikään suurin draamalaama. Mistä toi tuli? Huomaa, että sekin on niinku kasvanut siitä Miami kaudella, kun onhan siinä pari vuotta. Todellakin, mut sit se pakos pistää mut miettiä, että niinku, et menikö se vaan korjaa sen maineen sinne. Niin ja himmailiko se niin. Mutta kyllä mä tekisin ihan samaa, mitä Jane niinku... Joku se on esittänyt vai ei, en tiedä. En usko, että se on esittänyt, mutta siis jos mulla olisi niinku chance mennä takaisin toisen kerran, niin kyllä mäkin yrittäisin korjaa. Joo, niinku sama. Mun mainetta. Mutta sit taas, en mä tiedä. Mutta jos mä olisin draamalaama kauden, niin se olisi Vanessa, Jane, Susa. Paitsi Susas kukaan ei kuulu moneen niinku vuoteen mitään. Mä seuraan sitä IGs, mutta se on vaan kadonnut. Niin siis se teki jonkun haastattelun joskus aikoi sitten johonkin lehteen, jossa sanoi, että se ei kadu mitään, mitä se oli silloin sarjassa tehnyt. Mm. Mut sen jälkeen se on vaan kadonnut tuhkatuuleen. Se asui Lontoossa, mut joo. Joo, niin se. Mut kuka niinku ois 4 mukaan? Pitäis niinku itteni olla mukaan siellä. Jos siinä ois minä, Annika, Jane, Vanessa, Susa ja Emel. Joo. Kaikki kunnon temperamenttisi kaikki vaan. Toi on ihan super hauska kausi varmaan. Mut siis oltais me kaikki vaan riidois koko ajan. Totta. No mut katsel hauskaa. No niin, vink. Niin, lähettäkää meitä. Lähdettekö au pairiksi sen au pair-kokemuksen vai draamailun ja ruutuajan perässä? Au pair-kokemuksen. Siis... Ja sit tietty, onhan se siisti olla telkarissa, mut mä oon tosiaan niin aikaisemminkin ollut au pairina ja tykkään lapsistani lähin sen takia. Siis mulla oli kummatkin, mulla oli sillä, että mulla oli välivuosi, mä halusin tehdä jotain. Mä olin siis muutenkin lähdössä au pairiksi Australiaan. Joo. Niin mä olin sillä, että wow. Ja sit muutenkin se, tai niinku sitten, että sä pääsisit mukaan tekee jotain noin siistiä, oli kans sellainen, niin kun, että mulla oli sellainen 50-50, että mä olisin lähtenyt ilman sitä ohjelmaakin au pairiksi. Joo. Et mieluummin mä valitsisin tollain kuin niinku vaan au pairin. Joo, ja tossa on kuitenkin se niinku turva. Niin. Että ei ole ihan yksin. Ja sulla on valmiiksi ne kaverit, ne niin suomalaiset. Joo, oliko sulla jotain kysymyksiä? Käydäs kattoo. Jännää! Täällä on ainakin Sini kysynyt. Oo, Sini on ihana, Sini tuu tänne. Okei, eli täältä kysyttiin, että mitä reissu maksoi, mutta siihen me ei kommentoida. Ahdistavin kokemus. Mikä sulla oli ahdistavin kokemus siellä? Ahdistavin. Varmaan se kolmannen perheen niinku ulosheitto. Koska silloin mä olin ihan niinku shokissa siinä tilanteessa ja sit se, että piti niinku, ja sit mä tulin takaisin, tiedät sä, se moment. Se olisi ollut ihan sika kiusallista. Niin, ja sit oli tosi ahdistava olla yksin siellä ekan perheen talossa. Se oli niinku oikeesti ahdistavaa. Sä olit niinku tuntemattomalla alueella, ovet oli auki, sä et niinku tuntenut sieltä alueelta ketään ja muutenkin kaikki mun noi muut kaverit, siinä vaiheessa mä en edes tuntenut muita opereja ja tuotantoyhtiö ei asu mitenkään siinä lähellä, niin mä olin ihan sillä alaun, mä vaan. Toi se hirveetä. Mulla oli varmaan... Musta tuntui, että oikeesti ahdistavin kokemus oli se, kun mut heitettiin ekasta perheestä pihalle. Mulla ei oikeesti niinku kunnon traumat siitä. Mä olin koko loppuajan silleen paniikissa, että taas kun mut heitetään pihalle ja silleen, ja kun ei saanut niinku siis
välillä kommenttia perheeltä, että miten on mennyt, että ne ei oikein silleen välillä kommunikoinut, sitten oli ihan silleen, no niin kohta mä oon tuolla taas. Mut siis oliko se ihan shokki sulle se? Oli, että se oli tota, siinä ekas perheessä just, että aikaisemmin siinä päivänä ne oli, kaikki oli täydellisesti, kaikki oli tosi hyvin, ei mitään pahaa, ne ei ikinä kommentoinut mulle mitään negatiivista. Niin sit kun mä menen sinne niin puhuu niinku silleen, jee, no niin, mennäänpäs juttelemaan vähän, niin sit mä jo lähden poistamaan, mä olen, mitä? Että joo, kyllä mä sille ymmärrän sen, mut mä olin kuitenkin ollut niinku viikon siellä. Niin. Siinä oli se jet lag, kulttuurishokki ja kaikki, mä jotenkin toivon, että ne olis antanut mulle enemmän niinku aikaa. Joo, olis ymmärtänyt. Ja sille ehkä niinku sanon, että hei, pistä se puhelin pois, hei, tää ei nyt käy näin. Niin. Ja silleen, että olisi tullut olis niinku kivempi, että ne olis sanonut. Oliko se perhe, missä oli leikattu, en mä tiedä, onko tää leikattu vai tapahtuuko nää oikein, mut kun se kävi se pikkupoika siellä vessassa, oliko se? Siis se oli ihan hirveä kohta, mä katsoin sitä silleen, että apua, miten mä en oo tajunnut. Mä oon niin puhunut vaan Sisinin kanssa, että mitäs ruokaa teillä syödään. Mut siis tiesit sä tosta niinku ollenkaan ennen kuin toi sarja tuli ulos, että toi oli tapahtunut? En tiennyt. Ja mä mietin sitä, että mitä mä en oo huomannut, että siellä pojan, niinku, miten sen housut on yhtäkkiä väärinpäin. Mä niinku katsoin sitä silleen, että miten tyhmä mä oon ollut, että se on vaan hengailut siinä väärinpäin housut, ihan kuin se näitä olisi laittanut alun perinkin väärinpäin. Se oli hauska katsoa. Mut se oli kyllä hauska katsoa, eikä siinä ollut mitään vakavempaa. Niin, kuin... niin ettei olisi sattunut mitään. Se oli silleen ihan hauska. Joo. Sitten, mikä oli hirvein kautta pelottavin asia au pairina olossa? Hirvein? No mä tiedän. No en mä tiedä, onko se mitään tosi hirveetä. Niin. Muuten, no olihan se hirveetä, että niinku joutui lähteä perheistä. Joo. Ja siis se on tosi rankkaa psyykkisesti niinku joutuu pakkaan ne laukut monta kertaa. Niin on, ja sit tulee se on tosi epäonnistunut olo. Joo. Ja silleen, että kaikilla kun... muilla menee niin hyvin ja sit ite joutuu niinku mennä siellä. Se on tosi niinku... niin kuin noloa mun mielestä. Niin ja sit kun kyllähän sua pakosta verrataan niihin muihin. Mm. Sä oot sillä lailla, että joku muu on ollut koko sen ajan samassa perheessä itse, niin kuin vaihdat siinä niin, monta ei mitään negatiivista kommenttia, jos itse osaa. Mut sit taas, kyllä mä uskoisin, että muutkin olisi vaihtanut, jos ne olisi niinku ollut niissä tilanteissa, missä me oltiin. Niin, niin todellakin. Sitten aloitetaan private-kysymyksiä mulle, niin me ei kyllä kommentoida noihin. Mikä oli parasta au paireissa ja mitä opit siellä? No siis, hitto, siis kaikki. Tai siis niinku kaikki kokemukset oli sellaisia, että ei tulisi muuten tehtyä. Ja... mikä oli paras aktiviteetti sun mielestä? Oh my god. Siis varmaan se skyjump tai canyon swing, vaikka mä pelkäsin ihan hirveästi, niin. Mutta se fiilis, mikä siitä tuli, se oli ihan... niin. Siis pakko sanoa, että mä nauroin kyllä niin paljon, kun sä, oliko se toinen hyppy, kun sä huudat siinä, eikö sä vaan ja peu. Muutenkin noi kohdat oli ihan super hauskoi. Mut siis joo. Siis... mä en taju, miten sä oot uskaltan hyppää lentokoneessa. No sehän meni tosi putkeen. No mut uskon sit kumminkin. Mut siis mähän on kävellyt siinä skyjumpin edestä, kun mä haluan Aucklandissa. Niin silloin me mietittiin mun kaverin kanssa, että pitäis mennä tuonne hyppyyn. Ja kun me katsottiin, että hyppyt, mä vaan oispa itekin mennyt. Se näytti niin siistiltä. Se oli kyllä ihan super siistiä, mut se meni tosi niinku nopeen. Niin se me mietittiin niinku vaan, että eihän, tai ehtiikö se niinku sisäistä, että sä lennät? En mä tiedä. No kyllä silleen joo, mutta se pahin kohta oli just se, kun sä olit siinä... niinku siinä... reunalla. Joo, silleen kävelet sinne, siis ihan hirveä korkean paikakammo sitten niinku... se oli ihan kauheata, mutta se oli sit niinku se fiilis, mitä sen jälkeen tuli ihan mieletön. Jos sä saisit valita yhden aktiviteetin meidän kaudelta, tai itse asiassa ihan miltä vaan kaudelta, minkä sä tekisit? Apua. Mitä te teitte siellä? No jos sä valitsit meidän kaudelta, niin meillä oli se hevosjuttu, sit skydiving, me oltiin siellä vesiputeuksella, sit siellä, mikä se on ennen, silmänäkijä, mikä se on, ennustaja! Ennustaja, siellä mä haluaisin käydä, mä ajattelin, mä käyn siellä joskus kyllä tässä. Vähän siistiä, mennään sinne kuuntelemaan. Jos mä saisin valita, niin se olisi se swingi, se mikä te olette Queenstownissa. Joo. Se näytti niin siistiltä. Joo, se oli ihan supersiistiä. Pahin oli kyllä se, kun sieltä nousi ylös. Mä olin ihan, mä tipun. Sini vaan siinä mun kaloduttelee mulle, että rauhalla ei mitään tässä. Sini vaikuttaa niin kiltiltä ihmiseltä. Joo, no Sini itse asiassa oli kysynytkin ton, että mitä me oltais haluttu kokea. Niinku aktiviteetti. Moi Sini, jos katsot tätä videoa. Jep. Mille edelliselle kaudelle olisitte halunnut mukaan? Riippuuko sä niinku paikasta vai ihmisistä? Varmaan, en mä tiedä. Jos sais valita ihmisistä,
No okei, okay, mä tiedän sitäkään. Mä olisin Salle lähtenyt Miamiin. Niin, mä olisin Salle lähtenyt Miamiin. Joo. Miami olisi niinku ykkösenä ja sit toinen paikka olisi varmaan Losi. Losi olisi sellainen paikka, missä mä haluaisin olla au pairina, mutta en tossa porukassa tai sillä aikana, kun tuota kuvattiin. Että niinku nyt vuonna 2020 mä haluaisin ehkä mennä Losiin. Eiköhän lähetä. Yes. Ja kenen kanssa olisitte tulleet toistenne kausilta parhaalta? Eiks me vastata tähän? No siis toistemme kaa varmaan. Joo. Ja oh my god, Emma on best character queen. Seuraavaa politiikkaa. Tää on ilmeisesti otettu siitä meidän Queenstown politiikkakeskustelusta. Mut siis nyt on pakko kysyä, miksi? Miksi te yhtäkkiä aloitte puhua politiikasta? Tai niinku mä en oo ite in politiikkaa yhtään, mä en ymmärrä mistään mitään, niin mä en ikin pystyis tuoda niinku TVC eteen. Kun mä varsinkin tiedän, että meidän kaus toi viikon ajan 1 000 000 katsojaa. Niin sit mä en ikin uskaltais sanoa mitään. No. Niin. En mä kävis ehkä halunnut puhua siitä. No joo. Tota, se oli ihan hauska katsoa tällä jälkeenpäin. Niin. Ja siis tuli ainakin jotain. Tuli ainakin. Draamaa. Niin, koska siis mä tykkäsin teidän kaudesta, mutta mä olisin ehkä kaivannut, koska onhan se TV loppujen lopuksi. Niin. Niin kaivannut ehkä vähän enemmän sellainen. No jotain. En mä tiedä. Siis sä niinku teit sun osan, mut musta tuntuu, että ne muutkin olisi ehkä voinut vähän step up. Sitä mäkin toivoin just, että siis ihan hirveet sanoa, mutta mä toivoin siellä, että miksi muille ei mene huonosti niiden perheessä, miksi mä näin, että olisi ollut kuitenkin niinku sit muillekin jotain katsottavaa. Niin. Olihan siellä se Aada vauvapöydällä juttu, mutta mut se oli ainoa. Niin. Ja sit se Jussin kollari, se kyllä oli aika sos. Joo. Miten te saitte tietää siitä, niinku, että Jussi on ajanut kollariin? No siis Aadalle soitettiin, ne. Koska niillä oli jo ne treffit. Ne. ja sitten ne kirjoitti sinne ryhmään. Meillä oli siis snappiryhmää, ja sitten me oltiin kaikki sellaiset, että herra jumala, tuotko ok? Et onneksi siinä ei käynyt siis henkilövahinkoja. Niin, onneksi. Onneksi mulla oli ajokortti, koska mä tiedän, että mä olisin ajanut siellä niinku. Mä ajoin ympäri sillä mun pienellä golfikärryllä, se oli ihanaa. mut joo, siinä taisi olla nyt kaikki kysymykset. Joo. Tältä osaan, tältä erään, tältä osaan. Kyllä. Tältä erään. Mut joo, jos te haluatte nähdä lisää videoita meidän kanssa, niin pistäkää joku pystyy ja kommentoikaa alas tänne jonnekin laatikkoon. Et kiitos, että katsoitte. Kiitos, että sä olit täällä. Kiitos, että sain tulla. Me nähdään ensi videossa. Heippa! Heippa!